Siinä meni taas tuo aika. Miten kauan se nyt oli vihreällä. Tämä ehkä meni ihan vituilleen tämä sessio. Tää nyt. Kuinka pahasti tuo jää poikki. Yritetään taas uudelleen. Cortana to Echo 419. The shuttle bay door is open. You can start your approach. Roger! Echo 419 inbound. Noin. Miks se nyt vähän paremmin? Joo, hieno. Checkpoint. Sieltä tulee omat pelikaanilla. Move it. We can use your help, sir. Kuka se siinä? Johnson. Näköjään Johnson näkee vielä. No, hienoa. Mä muistanutkaan, että Johnson ilmestyy vielä. Tai sitten vaan tulee tässä kohdassa, jos tarvii lisäjoukkoja. Minnes mä nyt menen? Johnson, sun pitäis tietää, että sä oot niin viisas ja semmonen. No ehkä se on, pitää tänne mennä. Tänne, juu. Tähän mä kuolinkin viime kerran. Suojautukaa. Oh, sorry. It's me. Catch this. Out of the way, amigo. It's me. Okei. Okay. Elikkä nää heittävät granuja, jos mäkin heitä. No hyvä tietää. Se on tavallaan, että heittäkää granu käsky. Damn it. Mä oon sitä kyllä liimattu. Kiinni siihen. Yes. Checkpoint. What? I'm coming! Right on! Missä se meidän kapteeni Kiissi on? Tämä on kapteeni avain. Checkpoint. Whoa! Kiissi on näkymättömiä täällä. Ei ollut. Muistaakseni tuli vielä. Kuollu jo. Aina pitää varmistaa. Aha, nyt alkaa kudit loppumaan konarista. Pitäis ehkä sit vaihtaa asetta. Vaihdetaan kohta asetta. Checkpoint done. Yes. Yeah, viimeinkin energiaa tai helttiä. Kiitos. Sitten on vähän mukavempi jatko. Keep it up! No, sieltä miakka tyyppi. Took us down, man! Mitä? En mä saa ampu, mut sä saat sen. Who's with me? Got your back! Ei lu. Over here! Tulee päälle. Get out of the way! Hemmettiin. Mä oon sit mäkin
kuoli, no. Tietää, ettei noita sai Esan päästä liian lähelle. Sniperilla. Kokeillaan, miten käy. Tännekö? Joo. Nice shot. Come out where I can see you! Way to go! Yes. Ei perkele. Miks mun piti kuolla? Just ois hienosti saanut se. Varmaan se granaatti. Siinä oli joku granaatti. Joka häiritsi. Ehkä saa sen nyt ammuttua, niin pitää siirtyä heti pois. Se apopasi tuolla liikkuis tuolla. Nice one. Ei tuu mitään. Ja rävellystä. Näin täältäkin voi mennä. Onks tänne pakkois mennä? Firing. Keep it up. Want some more? Nice shot. Tänne. Covering fire. Yes. Nice shot. Se oli lähellä. Take that. Nice one, amigo. No, hienosti. That'll do that. Sitä sää sammakko siihen. Leave some for me, huh? This one's not breathing. Plasma, konari. There he is! Varokaa, granu. Does anybody see him? Check this on. Looks like the ship's command center. The captain's transponder signal is strong. We must be close. Aha. This is a good spot, Chief. We can mine the store here, but you go after the captain. Good luck, sir. Ne eivät vissiin tule minun mukaan. Sitten en tiedä, miksi he eivät tule tänne. Pitäisi suojella minua, eikä jättää vaan. No, taas mä jätän fikkarin päällä. Onpa täällä käytäviä. Tylsiä käytäviä ja vain jatkuu. Jotenkin tylsä tämä aluksen suunnittelija. Niin. Varmaan näkymättömi. We must be in the brig. These look like holding cells. There are probably multiple detention stations. The captain must be in one of them. We need to keep looking for him. Tää ei ole oikea paikka näkyy. Se auki. Avautui hitaasti. Täällä on muistaakseni kaksi näitä säilytyspaikkoja. Tämä on yksi niistä. Aina minä menen sinne, missä sitä ei ole. Sain vissiin. Tuon takia on hyvä. No, okei. Okay. Jotain hyötyä. Pitää löytää se toinen. Tiedä tästä labyrintistä mitään löytää. No, täälläkin on jotain. Tuliks mä täältä? Kortena vois laittaa sen hienon suunnan näyttäjänsä. Kyllä mä tulin täältä, mä muistankin. Eivät nämä vihut täällä muuten makaisi. Okei, ehkä. Luulen, että mä oon oikeassa suunnassa. Tänni labyrinttiä. Tämä on muista. Okei, ja tuolla olisi äskenen paikka kemmästi tänne sitten. Joo, mun pitää vähän miettiä. Ah, no niin, se löytyi. Tonne.